Noniin, eli moi. Ensimmäinen video. Ja tää on vaan tämmöstä hörpöttämistä. Eli ei oikein muuta. Mutta mä olin ekana ajatellut, että mä kuvaan teille päivän asuvideon. Mutta kun ei suostu lataamaan sitä videoa. En tiedä miksi, mutta toivottavasti sit lataa tämän videon, että en hörpätä ihan turhaa. Mutta siis, tää päivä oli ihan kiva. Kouluun menin 10 ja pääsin 3. Meillä oli äikkää, yhteiskuntaoppia, matikkaa ja sitten 2 tuntia valinnaista, niin mulla oli kotso. Ja sitten en muuta tehnytkään tänä päivänä. Olen valkkoneella ja yrittänyt saada teille videoa, mutta mun kone ei vaan suostunut lataamaan sitä. Mut toivottavasti tää onnistuu. Ja jos innostuisit tästä videosta, niin käy kattoo mun blogi. Se tulee tämän videon alle. Ja jos innostuit tai tykkäsit, niin käy liity lukijaksi. Eli toivottavasti lukijoita tulee. Odottelen innolla, joten nähdään seuraavassa videossa, joka tulee luultavasti tällä viikolla. Ainakin toivotaan niin. Mut ei mulla nyt tässä ollut muuta. Moi moi!